Pelastuskaipuu voi tuoda meidät luonnon mahdollisuuksiemme äärirajalle, jolloin kohtaamme todellisuuden, jota kukaan ei voi loputtomasti paeta. Täällä maailmassa vallitsee syntymän, kukoistuksen ja tuhon laki. Olemme tästä huolimatta täysin vakuuttuneita siitä, että täydellisyys on olemassa. Kyllä, se on todellakin olemassa, mutta aineen maailman keinoin sitä ei voi saavuttaa, eikä sitä voi tehdä osaksi tätä maailmaa. Mistä sisäinen varmuus täydellisyyden olemassaolosta kumpuaa? Kultaisen ruusuristin koulussa tätä sisäisen varmuuden aiheuttajaa kutsutaan alkumuistoksi. Se on epämääräinen sisäinen tieto siitä, että tämä maailma ei ole kaikki. Seuraava johtopäätös onkin, että maailmoja tai elämänkenttiä täytyy olla vähintään 2. Toisaalta on jumalallinen elämänkenttä, alkuperäinen ihmisen alue. Toisaalta jumalaton elämänkenttä, nykyisen ihmisen alue. Kannamme jäännettä alkuperäisestä jumalallisesta ihmisestä sydämen henkikipinä atomissa. Sisäinen levottomuus aiheuttaa aavistuksen, lähes unohtuneen muiston siitä, että meidän on todellisuudessa määrä elää muualla kuin aika-avaruuden dialektiikassa. Sisäinen levottomuus yrittää muistuttaa meitä kaiken aikaa siitä, että meidän tulisi osallistua sisäisen jumalallisen olennon vapauttamiseen, huolimatta nykyisestä rappeutuneisuudestamme. Sisäiseen levottomuuteen reagoidessamme kypsymme lopulta ymmärtämään, että meidän täytyy palata jumalalliseen luonnonjärjestelmään. Jumalallisessa elämänkentässä kaikki noudattaa Jumalan suunnitelmaa. Arvot ovat siellä absoluuttisia ja kestäviä, eikä mikään katoa eikä muutu vastakohdakseen. Tästä syystä siitä käytetään myös luonnehdintaa staattinen luonnonjärjestelmä eli staattika. Siellä ei esiinny kuolemaa eikä rappeutumista, vaan ikuista syntymää, alati edistyvää ilmennystä ja kehitystä autuudesta autuuteen. Tämä alue on ihmiskunnalle alun perin tarkoitettu elämän alue. Jumalallinen elämänkenttä on aina ollut jumalallisen ihmiskunnan alue. Se on langenneen, maisen ihmiskunnan elämän alueen vastakohta. Langennut ihmiskunta ei tunne totuutta omasta katoavaisuuden maailmastaan. Siksi se jäljittelee jumalallisuutta, ja tämä on jumalallisuuden lakien vastaista toimintaa. Jumalallinen maailma, valon maailma, ei kuitenkaan ole jossakin muualla, esimerkiksi ulkoavaruudessa, vaan läpäisee meidät ja on lähempänä kuin kätemme ja jalkamme. Maisesta luonnonjärjestelmästä käytetään muun muassa nimitystä dialektiikka, johtuen täällä vallitsevasta jatkuvasta vastakohtien vuorottelusta ja pysyvyyden puutteesta. Elämä tässä maailmassa on jäljittelyä ja harhaa, ei todellista. Dialektiikka käsittää näkyvän maailman ja tuonpuoleisen maailman, vaikka se on olemassa jumalallisesta voimasta ja energiasta. Se on erossa niistä. Sillä on kuitenkin tärkeä tehtävänsä pelastusjärjestelmänä, jossa langenneet ihmiset hankkivat tarpeellisia kokemuksia. Riittävästi kokemuksia saatuaan ihminen tunnistaa dialektiikan todellisen luonteen ja alkaa toimia tavalla, joka mahdollistaa jumalallisen jäänteen kasvun ja paluun alkuperäiselle elämän alueelle. Jumalaton elämänjärjestelmä, dialektiikka, on ihmisen vankila siihen saakka, kunnes henkikipinä on herännyt.
Kutsuvia impulsseja lähetetään tänne tauottomasti henkikipinän herättämiseksi ja näin mahdollisuutta siihen, että todellinen ihminen saadaan opastetuksi takaisin omalle elämänalueelleen, pidetään jatkuvasti avoimena. Korkeampi elämänalue läpäisee alemman, mutta ei päinvastoin. Alueet ovat kuitenkin samassa kosmisessa tilassa. Täydellistä vapautumista ei voida saavuttaa maailmasta pakenemalla, esimerkiksi erakoitumalla tai eristäytymällä luostariin, vaan yksin omaan palaamalla ainoaan todellisuuteen. Ihminen, jossa kasvaa uusi sieluihminen, saa vähitellen aistit, joilla voi tehdä havaintoja kummassakin elämänkentässä. Dialektisen ihmisen aistit sallivat vain dialektisen luonnon havainnoinnin. Hänellä ei ole pääsyä jumalalliseen luontoon, sillä häneltä puuttuvat elimet, joilla hän pystyisi tekemään aistihavaintoja siellä. Mistä tämä johtuu? Se johtuu siitä, että dialektisen persoonallisuuden näkyvä ja tavalliselle silmälle näkymättömät ruumiit rakentuvat kokonaisuudessaan myös hienomateriaruumiiden osalta tämän luonnon aineksista. Ihmisruumiin jokainen solu on eräänlainen tietoisuusydin, ja näiden ytimien kokonaisuus edustaa ihmisen tietoisuutta. Niinpä ihmisen rakennusaineiden luonne ja laatu määräävät hänen havaintojensa luonteesta ja laadusta. Siksi dialektinen ihminen havaitsee ainoastaan sellaista, mikä kuuluu tähän luontoon, ei mitään jumalallisesta maailmasta, vaikka se on samassa tilassa. Dialektisille silmille jumalallinen tila näyttää tyhjältä. Me maan päällä elävät näemme Jumalan tekojen tulokset, emme niiden takana vaikuttavaa voimaa. Voimme vain spekuloida, arvailla ja esittää näkemyksiämme. Siksi maailma on pullollaan ristiriitaisia mielipiteitä, tulkintoja, hypoteeseja ja argumentteja Jumalan luonnosta ja ikuisuudesta. Ja niistä aiheutuu toistuvia uskonsotia ja vainoja. Havaintoja jumalallisesta luonnosta voidaan tehdä vain aistimilla, jotka rakentuvat alkuperäisestä aineesta, niin sanotusta alkusubstanssista. Platonin mukaan olemme lapsuudesta saakka vertauskuvallisesti luolan vankeja. Jalkamme ja niskamme on kahlittu. Emme voi kääntyä ympäri nähdäksemme luolan suun. Näemme vain luolan takaseinän. Luolan suulla palaa nuotio, jonka valo valaisee luolan sisustaa. Luolaan kahlitut ihmiset näkevät pelkästään varjokuvia todellisuudesta, mutta erehtyvät luulemaan niitä todellisuudeksi. He kiistelevät kuvien alkuperästä ja tarkoituksesta ja uskovat, että juuri nämä varjokuvat ovat varsinainen tutkimuskohde. Jos edes yksi heistä onnistuisi vapautumaan kahleista ja lähtemään luolasta, hän näkisi alkuperäiset esineet ja katselisi todellisuutta, eikä varjoja, jotka parhaimmillaankin esittävät todellisuutta olematta koskaan itse todellisuus. Ihmisen sisällä on tieto Jumalan maailmasta. Tämä tieto on tärkeä ensiaskel, mutta se ei yksinään tuota vapautusta, sillä tieto muuttuu vapauttavaksi vasta käytäntöön sovellettaessa. Koko inhimillisen järjestelmän täytyy käydä läpi perinpohjainen muutos. Meille täytyy kehittyä aistit, joilla havaitsemme jumalallisen luonnon. Kyky elää toisessa elämänkentässä
edellyttää sopeutumista tuon kentän lakeihin. Kultaisen ruusuristin koulussa toteutamme muutosprosessin jumalallisen elämän alueen rakennusaineita käyttäen. Evankeliumit luonnehtivat tätä tapahtumasarjaa uudesti syntymäksi vedestä ja hengestä. Jeesuksen koko elämä ilmentää uudesti syntymää vedestä ja hengestä, ja tätä hän selittää etsijöille opetuksissaan. Myös kultaisen ruusuristin koulu pyrkii selittämään ja mahdollistamaan tämän prosessin, jota me kutsumme transfiguraatiopoluksi. Se edellyttää sisäistä vallanvaihtoa ja alkuperäisen ihmisen entisöintiä samalla kun vanha ihminen vähenee. Vallanvaihto voi kuulostaa pelottavalta, mutta tämä prosessi voidaan viedä läpi harmonisesti ja väkivallattomasti. Tähän tarkoitukseen Jeesus Kristus saapui luoksemme, asui keskuudessamme, loi yhteyksiä ja pystytti Merkuriustikkaat, joita pitkin oppilaat voivat nousta alkuperäiseen valtakuntaan.